lukio-opintoja ja ylioppilaskirjoituksia. Elikkä lukio-opintojen etenemisestä, eli sieltä jatketaan oman toimipisteen aikataulun mukaisesti näitä opintoja ja valmistaudutaan kirjoituksiin. Toisen vuoden opiskelijat jatkaa näitä kevään opintoja, jos niitä on yhdessä tai kahdessa kirjoitusaineessa riittävästi, niin voi sitten aloittaa nämä kirjoitukset yleensä seuraavana syksynä. Kolmannen vuoden opiskelijat jatkaa myöskin opintoja ja kirjoittaa sitten yleensä hajautetusti syksyllä ja keväällä osa aineista syksyllä ja osa keväällä. Jos puuttuu pakollisia kursseja tai opintojaksoja, niin erityisesti esimerkiksi sitten S2-opinnot, niitä voi tehdä sitten esimerkiksi verkossa. Eli verkko hyvä paikka saada sitten vähän nopeutetusti tehtyä niitä opintoja. Vähintään 5 arvosana tarvitaan kustakin opintojaksosta, että ne voidaan sisällyttää tähän ammatilliseen perustutkintoon, eli 4 ei käytännössä tee mitään. Ja syytä sitten kerrata ja syventää tätä osaamista tarpeen ja mahdollisuuksien mukaan valinnaisilla syventävillä jaksoilla tai sitten kertaavilla opinnoilla. Meillä järjestetään esimerkiksi tammikuussa ja sitten elokuussa näitä ABI-opintojaksoja, eli tämmöisiä abiturienttikursseja, kertauskursseja, ja niitä voi tehdä myöskin sitten verkkokursseina jatkuvasti. Ammattiin valmistumisen jälkeen voi jatkaa sitten lukio-opintoja tai aloittaa nämä ylioppilaskirjoitukset, jolloin sitten kun on ammatillinen tutkinto valmis, niin siirrytään aikuislukion opiskelijaksi. Ja siinä vaiheessa on sitten mahdollisuus hakea opintotukea, mikäli vähintään 2 kirjoitusainetta tehdään lukukaudessa tai on riittävästi näitä lukio-opintoja lukukaudessa. Lukio-opinnot jatkuu maksuttomina lukuvuoden 2023-2024 loppuun saakka. Tästä on tullut pikkasen erikoisia näkemyksiä nyt OPH:lta tästä näistä maksuttomuuksista, erityisesti siinä vaiheessa, kun tämä jos ammatillinen tutkinto valmistuu ennen tätä ylioppilastutkintoa, mutta nyt on Omniassa päätetty aikuislukiossa niin, että tämä maksuttomuus säilyy joka tapauksessa nyt ainakin vielä tosiaan tämän lukuvuoden ajan, että katsotaan sitten, miten OPH näitä linjaa. No, Kokelaalla, ylioppilastutkinto Kokelaalla on sitten oma vastuu ja velvollisuus tietysti, eli on vastuussa siitä, että on selvillä ylioppilastutkinnon määräyksistä ja ylioppilastutkintokokeiden suoritusohjeista, tarvittavista välineistä, mitä sinne pitää ottaa toimiva Abitti-koejärjestelmässä toimiva tietokone ja mahdolliset adapterit ja hiiret ja kuulokkeet ja niin edelleen. Tästä tulee vielä muistutusmeili sitten ennen ylioppilaskokeita ja meiltäkin löytyy tämä ABI-opas, tuosta löytyy osoite. No, ammattilukiolaiset menevät tekemään tätä ylioppilastutkintoa ensinnäkin ammatillisen tutkinnon perusteella. Ja tämmöinen ABI-status täytyy saada ennen näitä ylioppilaskokeita. Ja ABI-statuksen saadakseen täytyy olla opinnoista suoritettu ennen ensimmäistä kirjoituspäivää vähintään puolet, eli 90 osaamispistettä. Ja suurin osa sitten kirjoitusaineiden lukio-opinnoista. Ja tämä nyt tietysti on ihan käytännön syistä, ne oppimäärät tulee olla hallussa, koska ylioppilaskokeet on vaikeat. Ja
jos ei ole käynyt tarvittavaa määrää kursseja, niin voi olla aika vaikea päästä näistä kirjoituksista läpi. Saatika sitten pärjätä niissä edes kohtuullisesti. Ja ammattilukiossa kaksoistutkinnon suorittamisessa tietysti idea se, että valmistuu ammattiin samalla kuin ylioppilaaksi. No tuossa mainitsinkin jo tämän AB-statuksen, eli 90 osaamispistettä tulee olla suoritettu, ja tosiaan suurin osa näistä lukiokursseista. Sen lisäksi, jos tekee suomi toisena kielenä ja kirjallisuutta, niin silloin kaikki S2-oppimäärän pakolliset kurssit tai opintojaksot on oltava suoritettuna ennen kirjallista koetta. Ilmoittautuessa voi olla hylättyjä suorituksia, mutta ne on syytä korottaa sitten ennen koepäivää. Ja suomi toisena kielenä kokeeseen voi ilmoittautua ainoastaan siinä tapauksessa, että väestörekisteri on viralliseksi äidinkieliksi merkitty joku muu kuin suomi, ruotsi tai saame. Eli jos on menossa S2 kirjoittamaan, niin silloin kannattaa väestörekisteristä vielä varmistaa, että onhan se äidinkieli joku muu kuin edellä mainittu. No sitten katsotaan vähän tätä ylioppilastutkinnon rakennetta. Eli tutkintoon vaaditaan tänä päivänä 5 koetta. Kaikille pakollinen äidinkieli ja kirjallisuus tai suomi toisena kielenä. Ja sitten tässä on 4 ryhmää, joista vähintään 3 ryhmästä täytyy suorittaa 4 koetta. Eli yhden suoritetuista on oltava pitkän oppimäärän koe. Ja yleensä se tarkoittaa sitä, että lyhyt tai pitkä matematiikka, pitkä tai keskipitkä ruotsi, vieraskieli, yleisimmin tänä päivänä englanti, mutta toki tietysti muitakin aineita voi kirjoittaa, sitten joku tai joitain reaaliaineita. Eli tässä nyt voisi vaikka olla tällainen yhdistelmä, että äidinkielen lisäksi kirjoittaisi matematiikan pitkän tai lyhyen, ruotsin, englannin ja sitten jonkun reaaliaineen, vaikkapa yhteiskuntaopin. Ja tällä tavalla saadaan tämä 5 kirjoitettavaa ainetta sitten kasaan. Mutta todella voi sitten tehdä vaikka niin, että jättääkin ruotsin kirjoittamatta ja kirjoittaa 2 reaaliainetta tai jotain muuta. Mutta yksi suoritetuista näistä 4 korin aineesta on oltava pitkän oppimäärän koe, eli esimerkiksi pitkä englanti tai pitkä ruotsi tai pitkä matematiikka. Reaaliaineita ei ole pitkiä. No, näiden 5 kokeen lisäksi voi suorittaa tietysti 1 tai useamman muun kokeen, eli tavallaan ylimääräisinä. Ja tietysti näitä eri oppimäärienkin kokeita voidaan samassa tutkintoaineessa tehdä. Saman aineen nämä eri oppimäärän kokeet voidaan kuitenkin laskea suoritukseksi vain kerran. Eli tavallaan tähän 5 aineeseen ei voi sisällyttää sitten vaikka lyhyttä ja pitkää matematiikkaa, eli ainoastaan pitkän tai lyhyen matematiikan. Näissä nyt sitten opinto-ohjaajat neuvovat, jos tulee kysymyksiä. No tässä kuva havainnollistaa nyt sitten sitä, että kuinka monta kertaa voi osallistua näihin kirjoituksiin, eli yleensä tai joka vuosi ylioppilaskirjoitukset järjestetään 2 kertaa vuodessa, syksyllä syyskuussa ja keväällä maaliskuussa. Ja tähän kirjoituksiin voi osallistua enintään 3 peräkkäisenä tutkintokertana. Eli jos nyt aloittaa vaikka ensi vuoden keväällä, niin sitten voi seuraavana syksynä vielä sitten vuoden 2025 keväällä osallistua kokeeseen. Hylätyn kokeen voi kuitenkin uusia 3 kertaa 3 seuraavalla tutkintokerralla, eli
näitä yrityksiä päästä näistä kokeista läpi on aika monta. Jos ei nyt sitten missään vaiheessa pääse kokeista läpi, niin sitten täytyy aloittaa tämä tutkinnon suorittaminen uudestaan. Jos jättää menevättä YO-kokeeseen, tulkitaan koe hylätyksi ja silloin menee tavallaan sitten tämä yksi suorituskerta. Tietysti jos sairastuu, niin silloin aamulla tai milloin nyt sairastuminen todetaan, niin äkkiä yhteys koululle ja ilmoittaa, että on sairastunut, ja sen jälkeen voi sitten hakea tällaista ilmoittautumisen mitätöintiä, jolloin ei menetä tätä yhtä osallistumiskertaa. Tutkintoon voi lisätä uusia kokeita vain tämän ensimmäisen 3 peräkkäisen tutkintokerran aikana, eli sitten kun tavallaan korottaa näitä vaikka 4 kerralla, niin uusia kokeita ei voi enää lisätä. Ja nyt sitten, kun on saanut tutkinnon tehtyä, niin sitä myöhemmin voi sitten täydentää uusilla aineilla ja eri tasoisilla kokeilla. Ja kuten olemme saaneet lehdistä lukea, niin nykypäivänä alkaakin olla aika yleistä, että osallistutaan useita kertoja sitten, kun on tutkinto valmis, niin näihin kokeisiin, eli tullaan korottamaan arvosanoja tai esimerkiksi jatko-opintoja varten, eli näitä hyväksyttyjä kokeita voi sitten uusia vaikka kuinka monta kertaa myöhemmin. Ja kuten mainitsin, niin jos tämä tutkinto hylätään, niin tämän tutkinnon voi aloittaa alusta myöhemmin ja sisällyttää sitten tähän uuteen tutkintoon edeltävien 3 vuoden aikana hyväksytysti suoritut kokeet. Eli siinä ei tavallaan sitten tätä aikaisempaa työtä menetetä kokonaan, vaikka tämän kirjoittamisprosessi tavallaan pitää aloittaa alusta. Koekysymykset perustuu näihin pakollisiin kursseihin. Yleensä kokeissa painotus on näissä pakollisissa kursseissa ja sen lisäksi sitten valtakunnallisiin syventäviin kursseihin tai valinnaisiin opintojaksoihin. Kielten kokeissa kuuntelukokeet tehdään kirjallisen kokeen kanssa samana päivänä. Ja kaikki kokeet tehdään omalla kannettavalla tietokoneella, kuulokkeella ja tarvittaessa hiirellä. Bluetooth-toimintoa ei saa näissä lisälaitteissa olla. Ja sen lisäksi kannattaa hyvissä ajoin selvittää, että koneessa on Ethernet-liitäntä. Jos ei ole, niin sitten hankkii siihen tarvittavan adapterin. Kaikissa koneissa ei enää tänä päivänä Ethernet-liitäntää aina valmiina ole. Ja se pitää olla selvillä, että oma tietokone käynnistyy tuolla Abitti-käyttöjärjestelmässä. Että jos näin ei ole, niin sitten jos on koulun kone kyseessä, niin sitten IT tukee kyselemään, että missä vika. Jep. No tässä tulikin jo mainittua näistä eri tasoisista kokeista. Eli pitkä tai lyhyt koe löytyy matematiikasta ja vieraasta kielestä, eli tänä päivänä useimmiten englannista. Ja sitten toinen kotimainen kieli, jossa on pitkä tai keskipitkä oppimäärä. Ja tosiaan jokin näistä aineista pitää suorittaa A-tasoisena, eli pitkänä. Reaalikokeita voi suorittaa sitten uskonnossa, elämänkatsomustiedossa, yhteiskuntaopissa, kemiassa, maantieteessä ja terveystiedossa. Nämä ovat yhtenä reaalin kirjoituspäivänä ja reaali kirjoitetaan vielä toisenakin päivänä, jolloin kirjoitetaan sitten psykologiaa, filosofiaa, historiaa, fysiikkaa ja biologiaa. Kahta tavallaan tämän saman ryhmän
sisällä olevaa reaaliainetta ei voi kirjoittaa samana päivänä. Eli jos haluaa kirjoittaa uskonnon ja yhteiskuntaopin, niin silloin se pitää hajauttaa niin, että esimerkiksi keväällä kirjoittaa uskonnon ja syksyllä sitten yhteiskuntaopin. Mutta tietysti samana keväänä voi osallistua sitten näissä eri päivinä oleviin kokeisiin, esimerkiksi yhteiskuntaoppia ja historiaa, jos näin haluaa tehdä. No sitten tietyissä tapauksissa voi hakea erityisjärjestelyitä näihin ylioppilaskirjoituksiin. Eli YTL katsoo, että koesuoritusta heikentävä syy vuoksi voidaan myöntää hakemuksesta erityisjärjestelyä koetilanteeseen. Ja nämä koesuoritusta heikentävät syyt ovat sairaus tai vamma, erityisen vaikea elämäntilanne, lukemisen ja kirjoittamisen vaikeus tai vieraskielisen kokelaan opetuskielen puutteellinen hallinta. Ja nämä tosiaan pitää hakea hyvissä ajoin ennen tätä koetta. Ja YTL sitten tapauskohtaisesti käsittelee nämä hakemukset ja tekee sitten päätöksen siitä, että minkälaisia erityisjärjestelyitä myönnetään. Yleisimmät erityisjärjestelyt on lisäaika, yleensä 2 tuntia, tai sitten jopa erillistila tai jotain muuta. Hirveän monipuolista erityisjärjestelykirjoa ei ole, mutta huomioidaan sitten tietysti kokelaan tarpeet ja nämä suoritusta heikentävät tekijät. Seuraavat digilukiseulat, jossa esimerkiksi lukihäiriöitä voidaan tarkastella tai todeta, niin löytyy tuosta aikataulun mukaan tiistaina 24.10. kello 13 Tapiolassa, torstaina 26.10. kello 15 Tapiolassa ja sitten löytyy vielä keskiviikkona 25. päivä ja torstaina 26. päivä Leppävaarasta ja Espoon keskuksesta. Ilmoittaudutaan Anette Paavolalle Tapiolassa ja Leppävaarassa ja Espoon keskuksessa sitten Merja Molissille. etunimi.sukunimi@omnia.fi voi ilmoittautua. Oma läppäri ja sitten kuulokkeet mukaan tänne digilukiseulaan. Jos äidinkieli on muu kuin suomi, niin tai ruotsi tai saame, voi hakea vieraskielisyyden vaikutuksen huomioon ottamista YO-kokeissa. Ja silloin täytyy olla suorittanut kaikki kurssit sitten tämän äidinkielen tai suomi toisena kielenä kurssit tämän S2-oppimäärän mukaisesti. Sen lisäksi pitää tehdä selvitys vieraskielisyydestä ja erityisjärjestelyhakemus sitten tuonne YTL:n sähköiseen palveluun. Näissä auttaa sitten erityisopettaja. Näissä deadlineit on 30.11. mennessä ja syksyn kirjoituksiin sitten 34. mennessä. Ja tämän lisäksi sitten 2 aineenopettajaa antaa lausunnon hakemuksen liitteeksi, jossa todetaan, että vieraskielisyys vaikuttaa heikentävästi sitten tähän ylioppilaskokeen suorittamiseen. .11. on tosiaan tämä ehdoton takaraja näille erityisjärjestelyhakemuksille. Tämän jälkeen niitä ei käsitellä. Ja jos sitten tosiaan haluaa hakea näitä erityisjärjestelyitä, digiseulat teki Merja Moli sekä Anette Paavola, mutta nämä erityisjärjestelyhakemukset tekee ainoastaan Anette Paavola, lukion erityisopettaja. Ja näitä ei kannata 29.11. enää lähteä hakemaan, silloin ei tätä prosessia ehditä käydä läpi, eli mahdollisimman nopeasti nyt sitten erityisjärjestelyhakemusta tekemään, että se ehditään saada tuonne YTL:n palveluun, sitten sähköiseen palveluun 30.11. mennessä. Erityisjärjestelyitä koskevat ohjeet ja tarkemmin löytyy sitten tuolta YTL:n sivustolta, siitä löytyy
osoitettu. No, ilmoittautuminen, se on nyt sitten ensimmäinen ja erittäin tärkeä prosessi. Alkaa 23.10., päättyy 23.11. Myöhässä tulleita ilmoittautumisia ei oteta vastaan, ellei ole joku todella hyvä syy, mutta yleensä YT:llä mielestä sellaista syytä ei oikein tunnu olevan. Ilmoittautuminen on sitova. Se tehdään Wilmassa kohdasta lomakkeet. Sieltä löytyy ilmoittautumistosiaan lomake, joka täytetään, ja siellä nyt sitten ilmoittautuessa ilmoitetaan nämä kirjoitettavat aineet ja kokeen taso. Tässä tarkistutetaan, kyllä vaikeaa. Tämä ilmoittautuminen ammatillisella opinto-ohjaajalla, ja tosiaan syytä huomata, että tämä on sitova ilmoittautuminen, eli tämän jälkeen kun se ilmoittautuminen on tehty, niin ei voi enää muuttaa näitä ilmoittautumisia, eli siinä on syytä olla sitten tarkkana, että esimerkiksi oppimäärä ilmoitetaan oikein. Eli käytännössä tämä, onko kyseessä pitkä vai lyhyt oppimäärä, koe mitä on menossa tekemään. Tuossa esimerkki tästä ilmoittautumislomakkeesta. Ja tässä nyt on nimellä YÖ-kirjoitusten hajautussuunnitelma, eli tuolta jos katsotaan, niin nähdään, että tässä on suunnitelma tehdä kirjoitukset siten, että ensi keväänä kirjoitetaan suomi toisena kielenä, englanti pitkänä ja yhteiskuntaoppi, ja syksyllä 2024 vielä matematiikka lyhyt oppimäärä ja sitten historia. Ja täältä määritellään vielä sitten tavallaan tämä osallistumisoikeus ja valmistautuminen, että mitenkä on suunnitteilla se, että on kaikki tarvittavat opinnot tehty. Ja sitten tehdään vielä tosiaan sitova ilmoittautuminen tähän ensi kevään kirjoituksiin. Tuo äskeinen oli tämä hajautussuunnitelma, mutta nyt sitten tässä vielä tämä ilmoittautumislomake itse. Löytyy tosiaan Wilmasta. Sen lisäksi vielä nimen julkaisulupa. Sieltä tulee laittaa, eli saako tiedot julkaista. Nehän julkaistaan suurimmissa lehdissä. Vaiko eikö saa julkaista, ja Helsingin Sanomat esimerkiksi näitä listaa, ja samoin Yle, minne sitten koulusta toimitetaan nämä tiedot ylioppilaslakin saavista kokelaista, aveista. Näistä ylioppilastutkinnon maksuista, eli sieltä Omnia lähettää tarvittaessa laskun, ja Wilmaan täytyy sitten muuttaa nämä päivittyneet yhteistiedot. Koekohtainen maksu 34 €, oikaisuvaatimus 50 € per aine. Ja ylioppilastutkintoon tietysti voi sitten tai osallistuu maksuttomasti oppivelvolliset ja lisäksi maksuttomasti lukio-opintoja jatkavat. Eli 5 ensimmäistä koetta ja niiden hylätyn korottamiset on maksuttomia, eli juuri oppivelvollisilla. Eli katsotaan tutkintokerroittain, jos esimerkiksi ilmoittautuu yhteensä ensimmäisellä kerralla 3 kokeeseen ja toisella kerralla 3 kokeeseen, niin
siinä pääsee sitten jälkimmäisellä kerralla valitsemaan ne, että mitkä ovat 2 maksutonta koetta. Jos ei ole osallistunut, niin koe on kuitenkin maksettava. Hylätyn korottaminen on maksutonta. Ja hyväksytyn kokeen uusiminen on aina maksullista. Mutta oppivelvollisilla tosiaan niin nämä 5 ensimmäistä koetta niin on ja hylätyn korottamiset on maksuttomia. Kevään koepäivät löytyy sieltä. Ensimmäinen koepäivä on tiistaina 12.3. Kokeet alkavat aina äidinkielellä ja kirjallisuudella. Ja paikka, jossa kirjoitetaan, on tämä Omnian Kirkkokatu 16b liikuntasali. Paikalla viimeistään 8.15. Kokeista saa poistua kello 12 ja koeaika päättyy kello 15, ellei ole sitten YTL:n myöntämää lisäaikaa, jolloin on sitten yleensä lupa tehdä koetta kello 17 asti. Viimeinen koepäivä löytyy 27.3. ja siellä sitten kirjoitetaan psykologiaa, filosofiaa, historiaa, fysiikkaa ja biologiaa. Ja siitä löytyy noin muutkin kokeet. Koepäivät kannattaa tsekata kokelaiden jo ajoissa, että tietää kuinka monta päivää on aikaa valmistautua. Tässäkin kuitenkin on 2 viikon vähän ylikin säteellä näitä kokeita, että tietää, että kuinka paljon sitten on esimerkiksi niiden kokeiden välillä, että onko heti seuraavana päivänä vai missä vaiheessa koe, mihin on ilmoittautunut. Valmistautuminen tosiaan, niin ohjeet löytyy täältä AVI-oppaasta ja sivustolta. Ja kyseessä ylioppilastutkintohan on kypsyyskoe, eli siinä on syytä kaikin tavoin tuoda ilmi se, että on valmis saamaan ylioppilaslakin. Ja siinä tietysti ensinnäkin testataan, että tämä valmistautuminen on hanskassa, eli on selvillä näistä ylioppilastutkinnon määräyksistä ja ylioppilastutkintokokeiden suoritusohjeista. Paikalla ajoissa, myöhästyneitä ei aina päästetä sisään, jos varsinkin tulee kello 10 jälkeen, niin sitten pitää olla yhteydessä YTL:ään ja syy pitää olla joku muu kuin se, että enpä muistanut herätä. Kirjoitussali keväisin erityisesti on aika kylmä. Olen pyytänyt sinne lämmitystä useaan otteeseen, mutta jostain hämäräperäisestä syystä palotekniikka ei taivu sen salin lämmittämiseen. Ilmeisesti johtuu siitä, että siellä on paljon ihmisiä ja iso tila, joten siellä sitten katsotaan, että on syytä pitää ilmastointivermeet mahdollisimman kovalla, että ilma kiertää. Mitenkään pakkasen puolella siellä ei olla, mutta syytä laittaa lämpimästi vaatetta päälle. Ja kielten kokeissa ei saa olla vaatteita, joissa on koekielen tekstiä. Sitä ei myöskään saa olla eväiden kääreissä tai juomapulloissa tai muuta vastaavaa. Päällysvaatteet, laukut jätetään sitten koulun osoittamaan valvottuun tilaan. Ja kokeisiin mukaan oma tietokone, joka käynnistyy Abitti-koeverkossa, virtajohto, langalliset kuulokkeet, henkilöllisyystodistus, kynä, tarvittaessa hiiri, mitään älylaitteita, kelloja, matkapuhelimia, Bluetooth-kuulokkeita, Bluetooth-hiirtä, mitään laitetta, missä on Bluetooth-toiminto, ei saa saliin tuoda. Ja erittäin tärkeää on se, että jos on saanut YTL:ltä tämän erityisjärjestelypäätöksen, niin se on syytä toimittaa erityisesti siinä tapauksessa, jos on ollut aikaisemmin lukiossa ja edellisen 6 vuoden aikana saanut tämän erityisjärjestelypäätöksen, niin silloin pitää olla
pitää huolta siitä, että tämä erityisjärjestelypäätös päätyy myöskin tänne meidän koulun opintotoimistoon, ja jotta voidaan sitten varautua näihin erityisjärjestelyihin. Matematiikan kokeessa ei saa olla mukana laskinta eikä tämmöistä paperista taulukkokirjaa. En tiedä, onko niitä enää olemassakaan, mutta ainakin vielä muutamia vuosia sitten oli. Kännykät ja muut älylaitteet pitää sulkea ja laittaa kassiin. Ei saa tuoda kirjoitustilaa. Toki siellä on valvottu tila, mutta lähtökohtaisesti oppilaitos ei vastaa näistä kadonneista tavaroista, eli tietenkään tämän ihmeempiä arvoesineitä ei kannata sinne tuoda. Jos on lääkkeitä, joita tarvitsee, niin ne saa tuoda, samoin eväät. Eväät on syytä pakata esimerkiksi muovisiin läpinäkyviin pusseihin tai sitten rasioihin. Kaikki eväiden kääreet ja juomapullojen tekstit täytyy poistaa. Kirjoitussalissa istumapaikat YTL-määräysten mukaan tulee arpoa, eli Kokelas ei voi tietää etukäteen, minne hän menee istumaan. Toki salissa tämä arvoitus hänelle selvitetään, mutta muuten YTL on tästä hyvin tarkkana. Kirjoitussalissa ei saa liikkua muualle kuin WC:hen ja tällöinkin ainoastaan valvojan luvalla. Puhumista ei sallita. Jos koetilanteessa tulee ongelmia, nostetaan käsi ylös ja sitten valvoja tulee selvittämään asiaa. Ja lähtien siitä, että jos jotain putoaa lattialle, kynä tai kumi tai eväät tai mitä ikinä, niin niitä ei saa itse sieltä lähteä noukkimaan, vaan kutsutaan valvoja paikalle. Jokaisen kokeen alkaessa annetaan yleiset ja koekohtaiset ohjeet. Näitä on syytä kuunnella tarkasti, jotta tietää ensinnäkin, miten koetilanteessa toimitaan, sekä se, että minkälaisia asioita vielä valvojat viime hetkellä ohjeita antavat kokeen tekemiseen. Ja kokeesta täytyy itse valita se, että valitsee oikean kokeen. Siellä on käynyt niin, että kokelaat on saattaneet valita vahingossa S2-kokeen tai äidinkielen kokeen, kun on pitänyt valita toisinpäin. Ja tämmöisessä tilanteessa on jopa käynyt niin, että Kokelas eikä valvojakaan ole sitä huomannut. Ja nyt sitten tämä koko kirjoituskerta on mennyt miinaan sen takia. Kokeen tekemisen saa aloittaa vasta, kun koe julistetaan avatuksi. Mitään muistiinpanoja ei ennen kello 9 saa tehdä, jolloin koe alkaa. 6 tuntia on tosiaan koeaika ja kello 12 vasta voi poistua. Jos sitten kirjoittaa samalla kertaa 2 ylimääräistä vierasta kieltä, niin silloin saa 8 tuntia kirjoitusaikaa, eli tämä on kyllä mahdollista. Sitten kun on valmis, Kokelaan tulee päättää koe. Tietokonetta ei saa sammuttaa, vaan pitää huoli siitä, että koe palautetaan sieltä päätä koen nappia painamalla. Tämä on erittäin tärkeää, jotta varmistetaan se, että koe päätyy tuonne YTL:lle sitten YTL-palveluun arvioitavaksi. Kun on valmis ja haluaa poistua, niin käsi pystyyn, pyydetään valvojalta lupa poistua paikalta. Valvojalle palautetaan kaikki paperit, mitä on käyttänyt, esimerkiksi luonnostelupaperit, YTL:n USB-tikku ja henkilöllisyystodistus täytyy olla mukana. Jos sairastuu koepäivänä, siitä pitää ilmoittaa koepäivän aamuna koulutuspäällikölle tai sitten aikuislukion opintotoimistoon. YTL ohjeistaa, että sairaana tai oireisena ei saa tulla YO-kokeeseen. Tämä oli erityisen tärkeää korona-aikana, mutta on sitä edelleenkin, koska siinä tietysti altistaa sitten muita kokelaita
mahdollisille vakavammillekin sairauksille, jolloin voi mennä muidenkin kokeet sitten mönkään. Tänä päivänä YTL ei vaadi enää lääkärin todistusta, mutta se vaatii yleensä Kokelaan oman selvityksen siitä sairauden tilasta, että minkälainen sairaus on ollut. Jos tietysti sitten menee lääkärille, niin aina parempi on, jos se lääkärin todistus on. Ja silloin, jos ollaan kokeesta pois tämän sairauden takia, niin ei menetetä tätä kirjoituskertaa. Mutta tällä hetkellä tänä syksynä tuli nyt uusi ohjeistus siitä, että tätä lääkärin todistusta ei tarvita. No sitten arvostelua ja tuloksia. Eli meidän koulun aineenopettajat tekevät tämän alustavan arvioinnin. Riippuen siitä, kuinka paljon kokelaita on ollut, niin arviointiin menee 1 tai 2 viikkoa. Toki jos on paljon kokelaita, niin sitten kestää 2 viikkoa. YTL:n sensorit, eli siellä ammattilaiset, jotka korjaavat tai arvioivat näitä kokeita. Toki ammattilaisia on myös aineenopettajat, mutta nämä ovat ihan YTL:n palkkaamia henkilöitä, tekevät sitten lopullisen arvioinnin. Ja 2 sensoria lukee jokaisen Kokelaan vastaukset ja antaa niistä sitten pisteet. Sensorit eivät näe Kokelaan nimeä eikä muuta henkilöllisyyttä, että se tehdään täysin anonyymisti tänä päivänä. Lopulliset tulokset kevään ylioppilaskirjoituksista julkaistaan 14.5. Ja tuolta omasta opintopolusta kokeet sitten näkee arvosteltuna 15.5. mennessä. Jos on tyytymätön arviointiin, niin voi tehdä oikaisuvaatimuksen, joka pitää tehdä 14 vuorokautta tulosten julkaisusta. Ja sen tekee sitten Kokelas itse, se voi tehdä tuolla YTL:n palvelussa. Maksaa 50 €. No sitten kompensaatio, eli YTL tekee automaattisesti tällaisen kompensaation, jollei Kokelas kirjallisesti kiellä kompensaatiota 14.11. syksyllä tai 15.5. mennessä keväällä. Ja tämä kompensaatio tarkoittaa sitä, että nämä kompensaatiopisteet lasketaan yhteen ja 10 kompensaatiopistettä kompensoi hylätyn arvosanan. Eli jos nyt sitten vaikka saa yhdestä aineesta hylätyn, mutta kirjoittaa vaikka 2 L, niin silloin on saatu niin paljon kompensaatiopisteitä, että tämä hylätty arvosana nyt sitten kompensoi hylätyn arvosanan. Ja vain yhden hylätyn kokeen voi kompensoida. Eli tämäkin kannattaa huomioida. No sitten, kun on kaikki työt tehty ja aika saada valkolakki, niin tosiaan saadaan ylioppilastutkintotodistus, kun on suorittanut 5 koetta hyväksytysti ja ammatillisen perustutkinnon tai lukion päättötodistuksen. Syksyllä valmistuvana ensimmäisen periodin loppuun mennessä ja keväällä valmistuvana 4. periodin loppuun mennessä. Eli tämäkin kannattaa huomioida, että ne kaikki tarvittavat suoritukset on siellä olemassa. Lisätietoja ylioppilastutkinnosta löytyy täältä ammattilukion ABI-oppaasta sekä sitten ihan ylioppilastutkinto.fi-sivustolta. Tässä voisin mainostaa samalla vielä nyt sitten Ylen ABI-treenit-sivustoa löytyy ihan googlettamalla Yle ja ABI-treenit. Sieltä löytyy erittäin hyödyllistä materiaalia
kirjoituksiin valmistautuville. Siellä on kaikenlaisia harjoituksia, vanhoja koekysymyksiä, hyvän vastauksen piirteitä. YTL julkaisee tämmöiset hyvän vastauksen piirteet, jossa määritellään se, että minkälainen on ollut hyvä vastaus kuhunkin ylioppilaskokeen kysymykseen, ja nämä on erittäin hyvää tavaraa harjoitella. Jos kokeilas osallistuu abiturienttikurssille, niin siellä tulee kyllä nämä abitreenit tutuksi, mutta niitä kannattaa ihan käydä sieltä itsekin vähän vilkuilemassa. No niin, siinä melkoisen tuhti paketti ylioppilastutkintotiedoutta ja koetietoutta. Oliko nyt kysymysten vuoro?